Pakollinen annos bonusta on jälleen edessänne. Oikein hyvää iltaa kaikille katsojille. 20 minuuttia yleistietoa ja taktikointia. Juontajan seurassa, valitettavaa kyllä, ja ihanaa kyllä kolmen viihdyttävän suomalaisen ihmisen seurassa. Keitä nämä kolme mahtavat olla? Katsotaan. 22-vuotias Eija on saapunut paikalle Lahdesta. 43-vuotias Taina on saapunut paikalle Kangasalta. Ja 34-vuotias Kai on lappeenrantalainen. Terve. Eija, tervehdys. Hei. Tulevat radenomi, oletko innokas tietokilpailujen seuraaja ja haka yleistiedossa? No itse asiassa en kyllä seuraa kovin paljon. Tästä luontevaksi jatkeeksi ilmoitit olevasi luonteetasi kyyninen. Mahtaakohan tämmössäkään visassa olla yhtään mitään järkeä? No kyllä tässä varmaan. Mahdatko edes voittaa? No, sitä en kyllä tiedä. Toivotaan. Mulla olisi alussa kolme kysymystä. Kunkin kysymyksen hinta on 40. Jos ei jotain tiedä, niin silloin kanssapelaajat saavat 20 naamaria kohden. Aloitetaanko? Kyllä. Hyvä. Montako numeroa arvotaan veikkauksen keno-numeroveikkauksessa? 10. 20. 30. 40. Uhkapelitieto on kohdillaan. 20 on oikein. Näin aukeaa oma tili. Kenen esikoisteos oli runokokoelma Betonimylläri? Tommi Tabermanin. Lauri Viidan. Arto Mellerin. Helvi Hämäläisen. Onhan Mellerikin melkoinen mylläri ollut nuoruudessaan, mutta Lauri Viita on oikea vastaus. Kaijat aina kiittävät. Missä Afrikan maassa sijaitsi aikoinaan Transvaalin provinssi? Keniassa. Etelä-Afrikassa. Etiopiassa. Marokossa. Etelä-Afrikka mäis pikkasen mennä pitkäksi, mutta hyvä ettei mennyt. Se on oikein. Näin 40 lisää. Kai, tervetuloa. Kiitoksia. Sinä olet ammatiltasi palomies. Miltä se tällaisen letkumestarin elämä oikein maittaa? Mikäs, hyvin se maittaa. Ja maittaa nyt 10 vuotta lisää. Tuli tuolta Arkadian mieltä. Terveisiä sinne vaan. 55 oli eläkeikä ja nyt se on 65. Ja jos 35-vuotiaana on tämän näköinen, niin ei kannata ajatella, että 65-vuotiaana enää hirveästi töitä tekisi. Toisaalta ajattele positiivisesti, jos on 25-vuotiaana tämän näköinen, niin se vaan todistaa, että huonomminkin voi mennä. Eli tervetuloa palokuntaan. Nimenomaan. Joka tapauksessa peukalot pystyyn. Nyt olisi kolmen kysymyksen paikka. Oletko henkisesti ja fyysisesti valmis? Toivotaan. Katsotaan. Missä kaupungissa oli ensimmäinen Saimaan sävelkilpailu elokuussa 2003? Lappeenrannassa. Imatralla. Savonlinnassa. Varkaudessa. Tässä kysymyksessä taisi olla keskiraskas kotikenttäetu. Lappeenranta on ihan oikea vastaus. Sillä tienaa 40 euroa. Missä maassa käytiin niin sanotun kristalliyön tapahtumat vuonna 1938? Espanjassa. Yhdysvalloissa. Intiassa. Saksassa. Ja Saksa, se on oikea vastaus. Siitäkin tulee rahaa. Mitenköhän tulee kolmannen kanssa? Mikä lintu tunnetaan myös nimeltä kuusanka? Korppi. Naakka. Kuukkeli. Närhi. Ja kuusankana tunnetaan myös kuukkeli. Mä menin pikkusen sivuun, mutta ilahdutit daameja tässä yhteydessä. Kaikin mukaan. Ja Tai, tervetuloa kisaan. Kiitos. Kangasalta saavut. Harrastuksenasi on muun muassa veneily kesäaikaa ja sitten pimeällä tai jäisellä kaudella, niin poikasi on innokas lätkän pelaaja. Kyllä. Aika lailla arki pyörii näiden pojan kiekkotouhujen parissa. Minkälaisella paatilla liikennöit kesäsi? No, semmoisella keskisuurella matkaveneellä.
ja moottori on perässä. Kyllä, taka siinä keskivaiheilla. Näin. Kolme kysymystä, kelpaako? Kyllä. Näin ne kuuluvat. Missä maassa sijaitsee kuuluisa Cresta Run -kelkkarata? Ranskassa. Sveitsissä. Itävallassa. Saksassa. Ranska ei nyt maantieteellisesti ole kauhean kaukana totuudesta, niin kuin ei mikään muukaan vaihtoehto, mutta Sveitsi olisi tähän nyt ollut se oikea. Eija ja Kai kiittävät, mutta montako kieltä on sellossa? 3. 4. 5. 6. 4 on aika hyvä luku. Sillä tienaa rahaa. Missä kirkossa sijaitsee Martti Lutherin hauta? Kölnin. Nürnbergin. Wittenbergin. Dresdenin. Ja Wittenberg. Oikea vastaus tämäkin. Noin lopsahti siitä 40 tainalle. Nyt on ohjelma lopsahtanut siihen pisteeseen, että kevyt kenttätauko, mainoskatko peliin. Illan bonukset tarjoaa Ykkösbonus. Pam, pam, pam. Tuoteinformaatio on taottu kalloon toivottavasti. Nyt katsotaan vähän, että miltä pelaajien kukkarot näyttävät. Tulojako on aika skandinaavinen. Eija, Kai ja Taina. Kaikilla samat 120. Tämmöinen peli ei sitten muuten vetele. Finaaliin pitää saada 2 ihmistä karsittua. Jonkinlaisia tuloeroja on saatava aikaiseksi. Kakkoskierroksella potit kiertoon. Katsotaan, löytyykö pelaajista ahneuden paloa. No niin, Eija. Mitä sitten keksittäs? Anna tulla vaan kysymyksiä. Lähdetään hakemaan Tainalta Kailta rahaa. 2 kysymystä siirtää saa, kun maksaa 40. Niin kauan saa siirtää, kunnes rahat tai kiinnostus loppuu. Kysymys kuuluu. Kenen näyttelijän kanssa Steven Spielberg on luonut TV-sarjan Taistelutoverit? Kyllä mä siirrän Tainalle. Tainalle? Mitä sanoo Taina? Onko sarja tuttu? Ei oo, niin se taidan siirtää takaisin. No niin. Nyt sais 200, jos tietää. Kelpaako? Ei, mä siirrän takaisin. Kaikki tai ei mitään. Taina ja Eija ovat pistäneet rahansa yhteen kasaan. 280 saa, jos tämän tietää. Kenen näyttelijän kanssa Steven Spielberg on luonut TV-sarjan Taistelutoverit? Michael Cainin. Tom Hanksin. Harrison Fordin. Robin Williamsin. Kumiturpa Robin Williams on valitettavasti väärä vastaus. Tom Hanks on oikein. Se ei ollut Eija mitenkään ihan luokattoman huono avaus. Tois toinen kysymys. Missä ihmisellä on kuutioluu? Siirrän Kaille. Kaille mennään. Ei halunnut Eija vastata. Missä ei ihmisellä on kuutioluu? Kuutiot pää on kyllä tutumpi, mutta niin. Jos se heillä yli esiintyy, tämä kyseinen. Kokeillaan vastaan. Sehän käy. Vaihtoehdot kuuluvat näin. Sormessa. Nilkassa. Selässä. Olkapäässä. Haluatko tarkentaa, missä kohtaa sormen löytyy kuutioloa? No, aika ylhäältä sormista. Kyllä se löytyy niin alhaalta kuin voi olla. Nilkkaan saakka pitäisi matkustaa, että se löytää.
Eija on vienyt rahat melkein kaikki. Nyt tarvittaisiin jonkinlaista hyökkäävää toimintaa. Kaksi kysymystä. Ensimmäinen kuuluu näin. Minkä lajin maailmanmestaruuden Christian Olsson voitti Pariisin yleisurheilun MM-kisoissa? Vastata itse. Mitenköhän on Eija laita? Tietääkö Eija? Todennäköisesti ei tiedä, mutta... Eikö sieltä saa silloin rahaa? Saat toki vastatakin, jos haluat. Otetaan tämä ensimmäinen varma päälle. Selvä juttu. Vaihtoehdot ovat tällaiset. Korkeushypyn. 10 ottelun. 3 loikan. Moukarin heiton. Niinhän sinä kävi, että kai ottaa varmaa tiliä. 3 loikka oikea vastaus. Sitten. Vihon viimeinen kysymys, mitä sinulle tulee tässä vaiheessa. Kuka sai Finlandia-palkinnon runokokoelmastaan Elävien kirjoissa? No nyt tulee Eijan aihe ilmiselvästi. Näin. Kai haluaa lahjoittaa sinulle rahaa. Otatko vastaan vai lähetätkö takaisin? Pistetään takaisin. Takaisin mennään. Nyt on mahdollisuus ottaa rahat tai sitten voit rykästä koko potin silloin sinne päin. Silloin 280 on pelissä, nouset keulille mikäli saat. Mikäli Eija ei tiedä. Miten tehdään? No kaikki tai ei mitään. Kaikki tai ei mitään. Näin peli kulkee. Sinulla on sitten se kaikki, jos tiedät. Kuka sai Finlandia-palkinnon runokokoelmastaan Elävien kirjoissa? Vaihtoehdot tässä. Tommi Taaberman. Eeva Joenpelto. Arto Melleri. Bo Karpelaan. Muistatko oikein, että Melleriä vastasit alussakin? Nyt kannatti vastata. Melleri on ihan oikein. 280 notta paukahti. Jaha, Taina. Nyt voi pikkasen nousta erottua massasta. Kyllä. Kysymys ensimmäinen kuuluu näin. Kuka oli Kansallisosakepankin eli Kopin viimeinen pääjohtaja? Ja nythän on se tilanne, että ei muuta kuin vastaamaan. Sirkka Hämäläinen. Pertti Voutilainen. Ahti Hirvonen. Vesa Vainio. Pankkihistorian tainnut jäädä päähän. Pertti Voutilainen oikea vastaus. 40 sitä tilille. Kuka näytteli Katariina Suurta samannimisessä minisarjassa? Nyt voi siirtää Eijalle, jos haluaa vähän enemmän rahaa. Tai sitten voi jättää siirtämättä. Joo. Tässä nyt kannattaisi tehdä. Tiedätte, onko paljon hävittävääkään tietysti? Ei ole tietysti paljon, mutta mä koitan vastata itse. Selvä juttu. Vaihtoehdot. Jodie Foster. Julia Roberts. Kate Winslet. Catherine Zeta-Jones. Zeta-Jones. Oikea vastaus. Tästä hyvästä 40 euroa tilille. Ja siinä itse asiassa taisikin mennä kakkoskierroksen viimeinen kysymys. On se jännää, on se jännää. Vai onko se sittenkään? Katsotaan pisteitä. Eihän tässä nyt järkyttävää dramatiikkaa esiinny. Muuta kuin se, että Kai on 3. 0 euroa tilillä. Taina on noussut 2. 80. Ja Eija aika lailla suvereenisti tällä hetkellä pitää jöötä 520. Ajanlaskussamme tämä tarkoittaa sitä, että rahat on 50% taskussa. Nyt pitäisi päättää, että kuka niistä otetaan kilpailemaan. Kyllä Taina lähtee. Taina lähtee. Minkä takia? Rahan takia. Rahan takia. Selvä juttu. Perrytelkää kätenne. Kohta alkaa vastausnapin paiskinta. Psykedeellinen valoshow valaisee näyttämön ja on tullut aika finaalin. 180 sekuntia kysymyksiä,
kaksi kilpailijaa, pottina tällä päivää 600 euroa. Hyvä Teija ja Taina, miltä tuntuu, jännittääkö? Kyllä, käyttäkää käsillä kuinka paljon. Huomattavasti siis. Eli jos säännöt ovat selvät, jos te olette valmiit, kysymykset tulevat tässä. Montako eri väriä on Ahvenanmaan lipussa? Yhtä. Kahta. Kolmea. Neljää. Kolmea oikein. Taina kohti potti hiipii. Minkä merkkisellä autolla etsivä Magnum ajoi samannimisessä TV-sarjassa? Porschella. Lamborghinilla. Ferrarilla. Alfa Romeolla. Ferrari on oikein. Nyt potti on Tainan puolella. Mikä Keski-Euroopan maa liittyi EU:hun samana vuonna kuin Suomikin? Itävalta. Sveitsi. Saksa. Alankomaat. Itävalta on oikea vastaus. Potti on Tainan päädyssä. Mikä on kirjailijanäyttelijä Eppu Nuotion oikea etunimi? Eija Riitta. Eeva Maija. Erja. Eveliina. Ei ole. Eija Riitta on oikein. Mitä nimeä käytetään porojen talvisesta ruokailupaikasta? Kalppinokka. Kiekerö. Tainakka. Nulppo. No ei tietenkään. Kiekerö on oikea vastaus. Mikä seura voitti naisten pesäpallon Suomen mestaruuden syksyllä 2003? Peräseinäjoen Toive. Tyrnävän Tempaus. Jyväskylän Kirittäret. Lapuan Virkiä. Ei. Jyväskylän Kirittäret oikea vastaus. Monenko vuoden välein järjestetään arvostettu Sibelius-viulukilpailu? Kahden. Kolmen. Neljän. Viiden. Ei tietoa. Viiden on oikein. Missä kaupungissa Irvin Goodman syntyi? Hämeenlinnassa. Turussa. Kuopiossa. Vaasassa. Hämeenlinna on oikea vastaus, aina tietää. Mikä rahayksikkö koostuu 100 kopeekasta? Zloti. Dinaari. Forintti. Rupla. Rupla oikein, Eija tietää. Mikä on praliini? Harjoitusvuorossa. Taina, onneksi olla. Kiitos. Aika hyvin hoidettu finaali. Kyllä, meni paremmin kuin luulin. Niin, mikä mahtoi olla praliini? Sanoppa se nyt kaikille. Jaa, en uskalla vastata. Ei sillä enää väliä olekaan, mutta se on suklaamakeinen. Kiitoksia sinulle kisasta. Kiitos. Kiitoksia, kun kävit voittamassa. Kiitos. Kiitos myös muille hyville kilpailijoille ja kiitokset kuuluvat katsojille. Bonus on paketissa. Palaillaan.